vähän siitä. Täällä painituomarina toimii Keijo Manni. Ja sitten kerrotaan näistä pojista, että Jouko Salomäki painaa 80 kiloa vähän ylitte. Eli tässä on aika lailla painoeroa ja Hanssi Fell painaa 140 kiloa. Eli voi kauhistus. Ja painilaji on vapaa painia. Ja mä voisin Keijo Manni haastatella sua hiukan tästä painista, koska mä uskon, että täällä on sellaisia henkilöitä, jotka eivät tämän painin perussääntöjä tiedä. Eli mitäs sinä kertoisit siitä? En mä muuta tiedä kertoa, mutta komeita heittoja tehdä, niin se tulee enemmän ja vähemmän pisteitä. Riippuu tietenkin tuomarin näkemyksestä. Joo. Eli kuinka tällainen ottelu sitten voi päättyä tai... Eli kuinka kauan tässä nyt painitaan? No nyt on 5 minuuttia painiaika ja riippuu, jos se liettää tai 15 pistettä eroa, niin päättyy siihen. Selvä juttu, eli varmasti tuli nyt yleisölle selväksi. Ei muuta kuin te varmasti aloitatte nyt, niin me katsellaan täällä jännityksellä. Eli Joukolle tuli tässä heti 3 pistettä ja meinaa mennä selälleen toi Hanssi Fell ja no, hupsista. Ja vyörytyksiä siinä ja niistä taas pari pinnaa ja vielä lisää vyörytyksiä, vaikka on noin iso mies. Aika hauskalta näyttänyt, vaikka olisi ajatellut, että noin iso mies, niin tottahan se pyörittelee tuollaista pienempää miestä kuinka vaan, mutta kyllä se on tämä ammattitaito, kun on 20 vuotta paininut, niin... No niin, miltäs pojat tuntui? Kysytäänpä Hanssilta ensin. Kyllä poika osaa vieläkin painia. Näin on. No miltäs Joukosta tuntui tää Hanssi? No se on ihan hienoa ottaa joskus isonkin kaverin kanssa. No niin, ja näin Hanssille, ole hyvä. Ja vielä aplodit, hyvä, kiitos. Eli näin meillä kuulutaan, menikin ihan tunti vähän reilu ylitte. Tää on nyt loppu tämä show ja kiitoksia teille oikein paljon, hyvää yleisöä ja toivotaan teille